This is probably where I should tell you that this is the Freshman 15. And thank you for coming out. Closing time. Open all the doors. I'm drunk as fuck. You out into the world. Well, I don't know how I'm gonna make it on. Well, I don't know how I'm gonna make it on. Well, I don't know how I'm gonna make it on. Make it home. I'm sipping on something in here right now. It's closing time. So homie, live it up, drink it down and then turn around and go ever for your cup. Get fucked up. And go enjoy the night, go out when the sun's down, go to sleep when the sun's light. Nää eka, mutta se on mokkulla, niin. Elleri on sen jumppointis USA-puolelta sen. Jeppe ja Jamppi spawnaa ensin. Sä voi ajaa se sieltä. Tai sit. Mulla on USA-puolelta. tankissa. Mulla on hitaa. Maksa ajaa sitä. Maksa. Niin piikas vai? Joo. Niin ajatte se. Joo, mä voin ajaa se jotenkin päin vittu. Loistavaa. Tai vittua on oikeinpäin. No sitten kun se 2 mattia oles, niin silleen. Koita Ranmani, niin jätti heti alussa. Sentry, sano kun oot spawnannut. Oos. Noin, nyt mä oon spawnannut. Aivan mahdollisimman kauas kopusta spawnasit. Aha, mä spawnasin taas ihan lähellä. Mä venaan Sentry vähän aikaa niin. Ja ne vaan pyörit tähän näin. Älä spawnaa heti kun mä oon kopussa, niin mä teen sen nopeasti aina. Testetään, että osaaks ne oikeesti. Tero on väärä jeeppi. Se, ne on vuorannut jotain flatsia. Ja katuu Sentry. Joo. Tuolla on koppu. Se on TV tulee. jeeppi. Kopu taitaa yrittää sniikkaa. Voi perkele, tää hyppäs tästä ulos. Missä sä oot, Ron? Tää tulee osumaan lappeihin jo jostain. Teros pääsi tosta aika nopea juosta, niin menen nopea vielä. Ai jetti tulee. TV tulee. Kato smoke, niin se spottaus ei pysy. Missä Lappi on? Lappi. Se löytyi jo. TV tulee. Sano beisissä niin kauan, että tulee tänne. Sitä ole vaan. Nyt lähti ei kun ei. Tänne tuli 2 jätkää tänne B:lle. Nyt tulee jätti kopon tippuun. Tankki tulee. Ouch. Ei vittu takaa. Jamppi seuraa meitä. Mä heitän 3 miinaa sinne. Ja seuraa meitä. Mä oon tulos. Tankki, siihen osuttu jo 2 kertaa. Joo. Kopu lähti. Ai ei oo vielä lisää. Kopu tulee. Oota mä Ai, käyn. älä Toi Paula. Nyt se on disaploitu joku puoli siitä. Joo, kopteri tuli alo. Kopteri meikin. Resupply. Tankki sai meitä. Sitten Jeppe spawnaa D:lle. Ei tammuta sieltä sieltä pääse. Ei vaan B:ltä pääsis. Miksi on alhaalla? Jetit on. Molemmat tankit on alhaaset. Vittu. Kopu. Joo. Kopu raiskaa siellä. Teillä on tankki, juokse. Missä meidän kopu oli? Se tippui jo. Ei tippu, kun sä pääse sniikkaa toinen jättistä ota sen kylkeen. Hei, kuka meidän tankin kanssa nyt siellä on? Oi vittu, tuleeko se tankki seelle? Siellä tulee infi. Tankki tulos seelle. Hei, kellä mun tankki on? Se on Jeppeillä. Me Mulle sanottiin, että spawnaa teille. Hei, hypätkääkö se tovi, kun mä oon nyt olla Otikaa RPG täällä. tankki, kun tuot tulee vihollisen tankit. Joo, ei juu, mut kun täällä oli meidän kopupartio. Spamnatkaa RPG-rekaa muuhun. Toisen Ei tankin kanssa. vittu. Tuolla on Se kopu. kopu. Tuolla ei vaan spottaa. Tulee jo. Se meni joo. Ui. Perseestä. Ai kun kiva. Ai Tulee toinen. Pankki ammuskelee heti. Voi vittu se toinen se lähti. kopu. Mä olin niin hyvin, että pääsin ton perään ton ekan, mutta... Sieltä tuli se toinen lähti suoraan mun persiissä. toinen melkein disapissa. Kyllä ne on flare. Jamppi. Jaan. Mä lähden tästä B:lle. Se on melkein sekin. Nyt kun mulla ei jätti meni sekin. Joo. Jätit mua pelottaa kyllä enemmän kuin kopu. Mä tuin Jamppi. Ottakaa joku toi meidän tankki tosta. Ei. Missä meni? Nyt on meidän tankki. Nyt on jetit tulee taas. Ne otti meidän tankin. Ei mulla riitä Stiglatsens kantama tonnossa. Voi vittu. Jamppi, onko sun mikki päällä? On. Ilmassa tulee nyt niin. Miksi tuli? Ei mitään puhetta kuulu. Noi vittu tossa tuuksen. Pysykää tässä beissin No päällä. niin, tuuksia ja kopteri hyökkäsetin. Pysykää beissin päällä. Tosta se ei nähnyt Jetti sua. tulee jo. No niin, se veti koko skuadi sinne. Tai meidät kolme.
Sillä on flareet, niin ei Tuollakin on 22 Aja jätti alle. Ei vittu. Aja pellon kautta Tuo alle. toinen jätti mun perseeseen. Tuliko sinne toinen tankki nyt tonne? Mitäs mä otan vaan ikään nyt tässä. Toinen saa nyt stiklaa. Toinen meni. Jes, hyvä. Pitääks ton roadkillaa mua, saatana? Tää on homma. Sentry. Joo. Heittäkää nyt siihen sitä iklaa, jos teillä on. Missä se koppi? Antan kanto. Tää ei vittu halua lokkaa tohon Tossa paskaan. Mä sain toisen jätin. Niillä on molemmat. Jätit alas nyt. Jep, jätit Kopperi alas. alas. Kopperi alas. Se on siihen. Deela vihutaan. Meidän peissi eessä se kopu. Ja mulla kai susta luokkaa, paitsi sillä on esemmät. Sinne meni. On näin hyvä. Tankki. Se putos. 2% helaa. Nää tapoiset korjaa ja... Tankki disable sillä teellä. Vittu 3 tikettiä saatu pois. Täällä on jäsi yksi info. Voitko varattaa välineitä? Häh? Voitko varattaa välineitä? Ei, senterin pitää päästä kämppimaan sen lekaan. Saa varastaa. Ei, miksi oot sä yksin siellä sitä jättiä vasta? Varo iklat sitten. Mä oon korkeat. Siellä on tankki. Kattokaa mun perään. Iso tankki. Verma tosta kyytyy. Bases on tankki. Joo. Aalla on tyhjä tankki niille. Joo, Nyt mennään otti alle. alta. Otti alta sen. Vittu, et isä mua saatana. Homo. Miksi sun haluu käydä Ai se kyytyy? tulee sitä toinen jätti. Ai se rämmäs meitä. No nyt mennään vaan. Oi vittu. Ei vittu. Tää vaan. Toinen Lappi jätti vaan sisään sinne maassa. Rokseksi. Joo, mut mä... Sulla oli takareaktiivit menee. Varo. Takana. Tää mun kyytiin. Pisti sen, mä käänny. Siellä on yksinä assaltti. Jeepi vieressä tiellä nyt. Joo, mene takas. Vähän ai jaa. Ai vittu, Viper tuli kimppuun. Stiklaa. Mä sain yhden stiklaan sen jätin perään, mut se saa uudet. Tankit tankkien kimppuun ja muut ikla. Ei ne oikeesti oo edes niinku mitään superhyviä dogfightteja, et jos esim. Se oli paljon parempi. Kun mä lähdin sitä vastaan. Niksi elämä yksin. Miksi siellä menee? Pysy iklan. Spoonaa muuhun, niin vaihdetaan. Ei tuu, se jää pois. Spoonaa muuhun, niin vaihdetaan. Joo, siellä. Miksi se on nyt tankki? Vasemmalla puolella. Aja pellon Elämä kautta sentri vielä. Aja tos Mä oon niksi Se tuli koko skuori. Joo, mä menin vielä. Niitä yhden tankin. No, se oli tyylikkäästi ainakin niksi. Missä se toinen jätti? Se on... Tulee meitä päin tuolta jostain. Ylhäällä. Kohta voi tulla TVkin. Ei oo tankki, me alle vaan. Se on disable. Mut mulla on toinen jätti persiin. Nää alivoiman tälleen. Joo. Aha. Sillä on jeeppi vaan, mikä mä nyt Ai. spotaan. Selvisi. Tankki menossa Sen DLS. päällä äijää. Stikla on rontti. Stikla. No, mä korjaan kopua justis. No. Vai. Ota tankki. Hypään YT nyt. Parasta. Joo, siellä tulee kopuskin. Ai no niin vittu, kun kopterikin pitäis keskittyä, Anna mutta kopua hinfiä äkkiä. tulee. Missä nyt on toinen jätti? Aha, meitsi on Ei se on näköjään. kopu liian kaukana. D palaa sitten. Tuolla Joo, tulee. lisää. Ylös. No niin. Ei vittu. Ei. Kopu raiskaa kyllä Mä aika oon hyvin. instinä täällä. Me ollaan Joo. alhaalla kyllä nyt. Mut se krassasi se toinen jätti, että... Nyt se Dkin meni. No. Siellä on se toinen tankki sitten. Koota Lappi korjaa, mä koota RPGn kanssa. Niksi ota se. Niin meneeks tää muuten Ei onks niin rundeista? molemmat jätit Joo, alaa? rundi voitos. Sitten ei muuta kuin kopun kimppu. Info ja sentri molemmat täällä. Ui vittu. Niksi Ne kaatuja. Ja ees 05 vittu. Miten tuli bad luck ihan yhtäkkiä? Koska Kaatuiko se torni torni päälle? kaatui sun päälle. Noi kopteri meni, miksi sun hoiti? Miten ne tuli ne vihujätit äsken? Tuliko ne ihan suoraan päälle? Ei, toinen sniikkasi. Kotteri tuli ainakin ihan suoraan päälle. Joo, se yritti ite meitä. Se oli Toinen periaatteessa, tankki edes. toinen tuli tuota kopterin suojana. Beilasta. Siinä D:llä on se yksi jossain tässä.
Varmaan tossa vasemmalla. 6 diksua, mutta eipä se auttaa mitään. Just tossa. Ei nyt vaan bleedi päälle nopea. No Miten niin, kukaan edes pitää papnaa? tehdä. Ai vittu. Joo, nyt se tankki. Siinä on yksi wifi Jätistä, Joo, mä näen. Asphalt. Ahmapano liikaa. Niitä on selkeitä. Olisi ainakaan jo kuvaa. Älkää Paljon nyt ei oo mitään, ei tiketestä mitään väliä rundivoitosta. No, oltais voitu voittaa. Ammuin läpi Onks tää matsi muuten pakko voittaa? Eli seuraava rundi tai me verrataan tasapeli. Meillä korjaili helppo. Joo, oli. Meilläkin oli helppoa. 9 minuuttia. Saimme sentään yhden jetin pudotettua ja yhden kopoilta. Joo. Kuka se oli muuten gunnerina lopussa? En mä Genial. Toi genial. Poker. Sama homma suurin piirtein toiseen suuntaan. Paitsi... Antakaa meille se kasvaa nyt taas. Ottakaa joku rekoni nyt sinne B ja C. Yksi rekoni sinne. Teidän pitää saada sinne joku, te muuten joudutaan ihan Jeepinkaan joka paikasta. Ihan vaikka banaani. Muut ottaa stiglat. Ja pekoni sinne C-lipuun. Tai B-lle. Sinne onkin taakse. Mennään B:lle sit, jos mä oon. Mä voin ottaa, kun mä menen sinne B:lle muutenkin. Joo. Paitsi mulla ei varmaan explosive. Mut hei, nyt meillä on Hornetit, nyt me voimme noin dogfightissa. Joo. Jetti tulee. Tulas ne suoraan päälle. Oho! Ei tuu, ei tuu. Sut sinne base. Perus tankkikusket. Joo. Siis pyritään sen Xin tankilla. Joo. Joo, mä olin mun basein päällä. Ui, voi saattaa tuota TVtä. Tulee. No coding. Hacks. Eihän toi nyt häksejä Tuli ollut. tossa on tai vitu kukka. Kato, kyllä me pysy basein päällä mielellä. Joo, mä pysyn. TV. Nyt tulee. Ei kun ei tukkaa vielä. Tää toinen lähtee epäilyttävästi kiertämään tonne. Kato. Loitsu, tuolla meidän oikealla. Just nyt tulee TV lähti. Voi vittu, mä saan tuksia maahan, kun tossa toi. Mä ne TVt mun tuolla maalauksella. Ui, perkele. Noniin. Toisen saa, se taitaa tippuu. Joo. Toinen alhaalla. Kato koppa. TV tulee. Mehän on päästy tästä Niin, illasista 100 Ai vittu. Ei mitään, lähdetään vetää suoraan tonne D:lle vaan. No ei tästä nyt mitkään lähetä tossa tankki vastas. Ammusta. No ammu koko Kopu tulee ajan. päälle. No voi. TV. Noin, ne on alhaalla. No nyt tankkekin puhuja. Kopu alhaalla. Jetti tulee vaan meidän Jetti on meidän päällä. No, Onko se Niksi vielä ilmassa? Ota. Anna ylös vähän se. Mä oisin ampunut TV. Joo, tää kopu on kyllä tässä. Ai klaa. Tankki disabledi. Ei ookaan, äkkikyt. Se rämmää se. Ui, mä saisin. Ajaa, yksi tankki takana. Mulla meni vähän aika. Jampi käy. Ei, ne on 2 miehen alivoima. Ne on 2 alivoima. Nyt vaan bleedi nopea päällä, mitä mä yritän tehdä. Sä pavanit kavaa sinne C-stä. 3 sekuntia. Hyvä. Jetti tulee. No se vilkkuu. Ai kuoli Jeppe sit. Sulle korjaa jää sit. Tosia autotallissa. Siellä. Jetti kääntyy teet päin. Missä päin tankkeja, jos mä pystyisin? Molemmat on tuhoutunut, että tulee varmaan D:ltä nyt yksi. Jos ei Jetti lentää putos. Mulla on 4/5, jos kerkee. Nopea jamppi. Mä korjaan. Jetti. On tossa. Lappiota vihun tankki. Se hyppäs. Mun takaa tulee. Joo, huomasin. Mä asuin siihen kopuun, mutta ei tuhoutunut. Toinen jätti on alhaalla. TV tulee. TV. Aja C-lle. Kiertää oikealta. Jeppe. Aja C-lle. Joo, mä ajan täältä takaa selle. Joo. Just loppu kantaa. Meidän pitää tulla B:ltä. Tankki tulos. Ammu vaan kato tankkia mieluummin.
Molemmat ysit alhaalla nyt. Jep, mä lähden kopun perään. Paitsi... Näet sä siellä? Oota. Mä yritän sen taas B-palaa vielä sitten. erehyn sinne ampumaan. Tankkiin on yksi infi. B-palaa. Joo, mä oon täällä B-llä. Mä en näe sitä. Joo, ne hyppäs pois. Ne alle yksi. Täällä on yksi jätkä vaan tällä hetkellä. Naha, mun takana on yksi. A:n puolelle Tulee lisää. sieltä, niin sieltä varmaan tulee kohti yksi. Tää tänne baseen rikkominen tekee heti kun ne spawnaa. Ajaks mä tohon B:lle vai tuus mä puolustaa sinne D:lle? Yrittäis tie, se tulee tankki kohta. Joo. No tos mun vieressä vittu jätkä. Se on nyt tuo... Jetti ilmas. Ai jätä mä hoidas mä perään tonne oikealle. Siellä on sitten toinen jätti basessa. Sekin Noin B:lle ei oo enää ketään. Se tankit on tuhottu nyt. D:llä on yksi infi. Ei oo B:llä. D:llä. Davidilla on yhden infi täältä takaa. Sulla on sitten 2 jättiä. Hei, anna TV-base. Noin, ne sai niiden jättiä täältä takas. Ei vitsi. Oi vittu, hei, tänne B:lle tuossa 3 jätkää. Mä käyn... Jos sä pystyt Lappi tossa ja katot tohon tielle, niin mä katon tonne pellolle. Pystyykö sinne B:lle päin ampuu kukaan? Tarvitaanko? Tankki tulee disablessa. Toinen jätti disablessa. Tuolta on kimmosta tankkiin. Katos kopu nousu. Kopu lähtee. Jätti tulee meidän päälle, hei. Tankki on disablessa sieltä. Helikopteri tulee D:lle nyt meidän kimppuun. Ai jaa, vittu, jätti tulee. Ei kun kopu on sit meidän yllättää D:lle. Ei toi ole toinen jätti mitenkään niin erikoinen jokpaista ja toinen on Saatko sä tuotua sitä tänne? Joo, mäkin menin pois. Missä toinen tankki tulee? No me spawnataan sinne D:lle auttaa. Frontti vaiva. Ei keritty, mut yksi Aalle nyt. Jeppe messä sinne Aalle. Ottaa maton. Okei, joo, mä menen Aalle. Vaiva. Tutu. Aloski tuli raiskaa kopu Missä? C-tä. Tossa. Ai Aalo on yksi tankki, mä otan tän. Kopu pitäis olla disableen. Joo, se on. Käydään me jeesit tuolla D:llä. Se on Stingeri. Joo, mennään sinne. Nousee. Joo, mennään. Yritetään voittaa tikäteen. Tai. Näet sä D:lle tai jotain? Ei, mitä? Aina tuossa just niin pekon. Ei, siis rundeille. Rundeille. Okei. Tankki tuhottu, mäkin disableissa. Jätti disableissa. Se oli se Infi sun takaa. Sä sain toisen jätin. Ei vitsi toi toinen. Ei vittu, nähdään spawnit. Toi toinen kerta kun mä toinen menee sorjaamaan. Mä luulen, et se... Joo, mä tsekkaan, kun se toinen tankki on varmaan spawnannut. Selkä takana teho. Me auttaa niksiä. Frontti, kato se. En mä pysty. No vaihan niitä kava. Jossain piippaa. Ui, tankki ampuu meitä baseista. Ei mulla paukut loppu. Tuolla on tankki rinteessä. Pärjääks niksi siellä? En oikein. Sait mun hengiä. Saat sinne ampua. Saat pase ampua. Saan näkee. En. Mä kyllä tehty pihalle kiireisenä. Täältä tulee yksi tankki sellolta. Kopu nousu. Sieltä tulee TV. Osu. Ui. Lappi kato TVt. Mä oon ilmas. Selvä akustiikalla. Lokkaa jo me. Kopteri. TV. Nää tulee niin läpi. Ei tuhkaan. Se on alhaalla. Toinen tankki tulee sekaan. Jetti tulee. Mä luulen, että se tulee tästä joelta. Tosta sen. Joo. Mä en pysty miksi tuolla vielä jälkeen antaa toinen jätti. D palaa nyt. Silleen korjaaja mun mielestä vai onko? Takana infi. Saan toisen jättiin oot. Missä se on? Se miina. Siellä PL ketään. Siellä on infi tuolla. Tuolla on tankki. Oota mä tuhoan noin miinut. Spottaa. Se ei spottaa sitä. Mä ajan ohi. Heitti just tuota smokit. Nyt se tuli. Siinä on se kämpäs. Entri. Juu. Oi vittu, mä oon kusessa. Mä menin alas. Oota Jeppe. Stikla. Aapalaa. Otetaan B-kuuden. Tosta tulee toi On jätti. kahvi tän bleedi meillä. No siellä on se tankki siellä aalla, et mä ei voida muutakaan tehdä sille. Meillä on toinen jätti meidän Kui kimpusta. vittu infi täällä. Ja basein päällä. Alpäin. Toinen Joo, ei vitsi, sieltä tuli D-päin. Toinen vielä. Saakessa pääs mua selkää suoraan. Lapin. Ei, sieltä tuli sektoon. Niitä on monta. Siellä 2 äijää. Kiersi jotain Lähet heittää infeenä paljon. Jeppe Aalle sit jos saatiin se. Ok, no. Miksi se meidän toinen tankki amppii? No, en oo mennyt hakee sitä kun tulin Lappiin korjaamaan. Mä saan toisen jätin alas. Kopu.
Toinen meni sinne peisin. Ota se kopu. Kopu alas. Kopu alas. Ei, mun täytyy ensin ottaa toi Ei. Meni just ohi. Vittu, sori, mä en pystynyt hyppää pois, vaan se kumminkin menty saatana. Tuo kelta se on roskiksella ja 2 pois. No, siinä meni niitten toinenkin. Jeppe, me peissi. Arteet tulee. Joo, näkee yksi tankki. No, se on me. Hei, ota Sammeksä toi toinen tankki ja vie se tolleen. Joo. Mä ajan sen täältä. Sipulla on tossa kivet, on hyvä. Häykö Tankki tulee Tankki tulee B:lle. Joo, mä menen B:lle ton mun tankki mikä. Kivet tulee mun kimppuun. Kopu disablessa. Meillä on kopu täällä ronttana. Ja Jetti niiltä lähtee. Se on engineer, joka toi sit kalliot sit myös. Tiedäis pitäis ihan just spawnaa niiksi se jätti, että... Mihin mä tuon tankki? Heitä se ronttana suisella. Meillä on tankki ja infi. Mä saan niitten kopu. Joo, no. Pidetäänkö me vaan bleedi päällä? Meillä on tankki ja infi. Joo, mulla on se niitten kopu. Ajaa kuses täällä B:llä. Ja se vaikkakin suojaan se kopu. Mä oon tankki. Mä sain tankki. Meillä on niitten kopu. Aika laki saat. Mitä? Jetti tulee. Meillä on niitten kopu. Siellä tuli 2 äijää. Senti pystyis auttaa tän kanssa. Oi. Hyvä maksaa. Kyllä. Maksaa vetin siis veroon. Älä sanoit. Herrontti lokkaa tota Jetti, joka on täällä. Mahtuuko pakupa kopu? B:lle. Älä juokse sinne. Koitas Mulla on äijää nyt siellä. Se menee nyt, että älä me Pansku messiä. Okei. Tarviiks siellä jeesi? Ammut sä karontti sinne Ai siellä oli vielä 4 tuli selkää. Jeppe, se on takanlaasta. Ei varo siihen, että se taas oteentumia, sen on varmaan nähnyt. 3 meni Kyllä varmaan tästä. Kuka ei varmaan enää spawnaa. Paitsi se aika selvä tiketty. Ei vaan, hävittiinkö? Mä oon tuolla kalliolla mennä alle päin. Ei vaan niin, mut tiket ei ole mitään väliä, se on rundivoitto. Joo, se on sit siinä loppuu, jos menee muka tasa. Ai jaa. Varo Lappi siinä yksi infit tulee. No, mä en kyllä enää spawnaa ihan vaan vuoksi. Paitsi D menee. Puolitaan, elikkä ne vieläkin tää C-kupea. No me saadaan B:tä, niin en mä spawnaa. Miten te saitte niitä koptereja? Siis se laskeutui kai korjaan, Rontti heitti granaatin sinne. Sieltä tuli taas 2 siellä. 3 äijää edelleen pyörii siinä. GG6 korjaajana. Helvetin hyvä. No niin, maksa valmiin. Onks tässä polttorundi välissä? Ai perkele, mulla oli mikki mutella koko ajan. Niin Rontti on ihan oikeessa, että sä heitit granaatin vaan siihen kun... On polttorundi välissä. Mä ammun ne molemmat. Miks mun näkyy feedissä sais sanoo Talokillin granaatilla? Eikö sä paljon maattikin, joo. Mitä yleensä tuntuu, että on helpompi voittaa ryssäpuolelta. Mut joo, mä lähden tästä. Vähän. No niin, joo. Shmoro. Kikkelinjalla. Niin, nyt vaan piikki pitää voittaa molemmat. Pärjätäänkö me tollaista jengiä vastaan piikissä? Miksei pärjättäis? Niin aina sitä, ajaksä sitä tankkia? Joo, ajaa vaan. Eiks maksa sulla striimi vielä päällä? Niin onks nyt infi sitten? Ei kun siis assaltti. Mä käyn menossa vaihtaa noi termalit. Vittu korjatkaa. Saata vittu korjaa tarpeeksi. Sit sä en oo just se, Tontsu sun pitäis sit osuukin väliin. Ampunut viimeistä 100 laukausta ohi siitä tankista. Silväli. Mitti huutaa siinä vieressä paineesta käskyjä ja korjaa. Tuolta saan tommolle bännit. Hirveet. Maks spamnaa eka! Kuka muuta spamnaa? Mä spawnasin. Maks laatikko. No niin, nyt sentri vaihtaa skuodin. Ai vittu, sori mä otin väärän reitin. No ei se mitään. Mä edes pysty spamnaan sen. Otan täynnä. Tuolla näköinen kopu. Mä menen vähän taaksepäin. Ai niin muuta, mihin mä menen täältä puolella, et me ei katsottu maksa niitä. Tuolta tulee jeepi sinne peille. Tankikin tulee. Ota vaan, ota se käytöön ja mä käyn heittää prekon. Ei mä oon suppu, no mä menen se kimppuun. Hei se kertaa tän selkään niinku. Noniin. Pääset. Perkele. Ai vittu. En päässyt. Saatiin hotto. Joo, Tero vai per. Hirveen vaikees. Beilla on helvetissä infää. Beilla on infää sit ihan vitusti.
En oo 3. Mennään Burne. En käy. Jaha, sulla ei oo näköjään proxy. Mennään mä vaihdan squadis, spavnat kasvuun. Se oli liian korkea, mä en pysty ampumaan välineitä. Mä tuin ihan just proxeiksi. Joo. Ei, mitä helvettiä. No sinne meni. No. Vitsi ne näistä paljon. 5 sekkaa. Joo, me mennään pois. Tulee niin paljon RPG. Spaatkaa Nixon squadin ja Saatteko te se B? Mikä pom? Joo, yritetään. Heitän selkään kertaa. No joo. Ui. Onks kopu ilmas? Siis vittu kun noihin jätkiikin vielä 100 kertaa, ei vittu yhtään. Ai me tuottiin niiden kopuja. No niin, sit se teille jotain squadi. Tätä ei saada liikenteeseen. Tää tulee iklaa jo. Ai niin. Ei heti. Ei ne vielä sano B:lle, jos lukkoa käyntyy. Niinpä. Ei me käykää sen tankin kimppuun. Sillä kopulla. Ei Selvari pysy hengissä. Iklaa, me mentiin sapleen. Hengissä? Niin, jos sanotaan pysy hengissä, niin menet piiloon, et me räiskii. No ei mä kuulu mitään saatana, kun kaikki huutaa täällä. Se on kun mulla on mavi siellä. Aina taas squadin, ei vaan pystykään. Pääseekö sieltä tulee? Mä spavnaan Nixia näihin ja no vittu, sä just menit sinne. Mennään taas sit sua. Tankki B:llä. No niin sit, jollain on Pekoni nyt tuolla, niin sit joku infisquadi seuraavasta alkaa tonne C:lle painamaan apuun. Joo, ollaan. No ei vittu, täällä on 2 tyyppiä niin kopteripädillä venaamassa ikloinkaan. Mulla on hitsaajat. Se on 1 osuma, niin I'm gone. Tankkeja jo. You are fucked. In the arse. Jaha. Varo omi miinoi. Joo. No se Bell. Mä tuun nyt niiden kopterit ainakin tohon kentälle. Vähän aikaa vielä elostua, mutta nyt löys mun Pekoni. No hyvä, saatte sen. Joo, ihan helposti. Miinatkin sinne hyvin. Sitten infit puolustaa siellä C:llä ja me ollaan täällä. Mikä sankari vittu. Vittu hei, Lappi vaihdetaan. No mä käyn pitää vaikka tätä käytävää. Mä tuun sinkoilemaan, mulla ei oo Oisit ottanut ne. Tulee tyyppi. Proxeiksi vähän. Jaa, 1 jätkä tulee. Nyt tulee sinko. Fuck. Kuole homo. Se on melkein kuollut. Haluatko mennä lapsi hitsaan? Joo, Jampi hoitaa sen. Lapsi hitsaan. Niksu on valmiin öllikopu. Tuu vaan, me otetaan joo, eteen. voin yrittää. Se on tossa. B:llä siellä kivillä ainakin 1 jätkä kattelee siis sen suuntaan. Meva. Hei, nyt tulee Aalle oikeet käytävää pitkin. Sinne kans joku katsomaan. Ei vitsi, poker sai. Me tarvitaan saada B, jos toi tankki nyt ei tuu. Ai ei osu. Siis mä käyn heittää tenttua, sais niitä tankkeja tuhoutunut. Onko se tuhoutunut vielä? Ei oo vielä. Vittu tää taas Pokemon. No, sentään me saadaan B:tä. Tankki menee nyt. Aalla 2 jätkää nyt. Tulee Jeppe. Oikeesta laidasta ainakin tulee valmiin. Lappi mennään Aalle. Jeppe hakettaa. Meillä on 2 joo. Teille se on melkein kuollut. Mikä tuo tankkispavnilla oli? Rupholdi. En tiedä mihin se toinen juo. Ei vittu se kopuspaansi. Taitsi se. Vain yhden tästä. Täällä on vielä lisää. Saitte molemmat koput? Joo, molemmat koput on meillä. Meillä on niitä koppu, mut mä oon disables. Mitä? Onko se aina ketään? Teillä on porukkaa. Vihun tankkia ja al... Vien niinku, saat niinku ne vieskopteri meidän spaaniin. Turvaa. Joo, kuuluu 2. Ajo meidän viinoihin, ajo meidän viinoihin. Oi, mä sain. A menee. Ei kun ei mene. Oho. Ei mene. Ja no mä tuun pyörin tänne johonkin. Alporukka. Tehdään jotain. Oi vittu. Mä saan tankit. Siklaa läpi. Ei, tässä. No ei vittu. Nyt on Aalla paljon porukkaa. Koita Lappi äkkiä. Mä oon maassa, mä en RPGt ja muuta sit. No mä sain 1. No se on oikealla palella 1. Mä sain senkin. Joo, 1 oli 3. Mitä mä kyllä koptelon teen? Vansku tuossa lentää vai mitä? Mä teen me ei jemmaa se vaikka sinne. Siellä on vielä 2. Joo. Mä tuun siihen kopterimeessä vaikka riehuu tonne infiksi tonne maahan, niin mä otan sen kopun. Mitä mun mielestä toiselle kopulle tehdään? Siellä on 1. Tää on oikein menee piiloon. Hoitakaa te. Mä näytän mihin eteenpäin tankkia. Tumppaat tää, niin ne ei pysty tuhoa sitä. No kun se tuhoutuu ajan myötä kuitenkin. Teille tulee Jeppe. Ei jos yksikään. Aivan 2 infiiviä. Kyydys siinä koko ajan. Kato, vies tähän
tähän kämppään sisään. 3 sisällä. Siellä on Aalla nyt vasemmalla puolella 1 skuadi. Mä menen tohon kopupädille, niin... Tankki tulee siellä. Talon sisään. Aalla jeepis 1. Miksei mieluummin vaan tehdä silleen, että Vansku ottaa sen ja jätetään toinen kopu sinne spavniin? Ei, peruutetaan Aalle tankin kanssa. Vittu revatkaa mut jos pystyt. Ei, kun mä menen tankki meni. Tää meidän kohtailla. Siellä on yksi Javelinin kanssa siellä Aalla. Miksi sun pitää ton meidän kopun tuolla jemmassa? Revattiin... Mun pekoni tuhottiin. Tuolla on kaveri. Jep. Montakin kaveria. Meillä kaikkiin on tommosia lakijäniksiä. Ne on kunnon mokkolahomoita. Ai jaa, nyt tulee Javeliini. Joo, mä sanoin, että yksi Jave. Mitä mä teen? Älä tee mitään, pitäis ottaa vaan sieltä jemmassa. Se on 3 Mitä? Jääkö tänne kopun sisälle? Joo, hyppää ulos. Joo, se räjähtää muuten, jos sä etiäs. No mut mä antaa silmässä, että auttaa tätä meidän maajoukkoja. Jaha, se oli epä-RPG. No, jatketaan. Selpä tulee B:ltä päin infi sitten aika monta. Me kattoo tuota oikeet tunneli. Mis? Niin, ja tankki, mutta tuhosin se. Itse mun on nopea käy. Onks tää joku nyt kyydissä? Älkää puskeko peille liikaa turhaan. Joo. Pidetään tankki. Hei, tankki tulee siellä. Se ei kyllä onnistu, mut... Tankki tulee. Pitäisikö meidän siirtyä tohon B:lle? Joo, ei onnistu. Voitetaan saada se palaamaan. Takaseiniä. Tuolla ollaan tässä. Mitä? Ammu takasein. Siellä on ainakin 7. Vittu täällä on porukkaa täällä. Niin on. Joo, no B juoksee meille. Onhan ilma hallus, ettei ne pääse nyt sit tonne Aalle. Joo, meillä on niitä hallussa, kun meillä on niiden koptereet. No niin, hyvä. Pitäkää se piilos. Maassa, mutta... Varo omia miinoja. Joo. Joo, se itse asiassa tyhjennätte äsken. Ei vittu, tankki on disapressi. Joo, mä käyn hyökkässä selkää. Siellä on 3 mä vedän tosta vielä. Siinä on toinen sentteri selkään tulee. Ota mä käyn. Siellä on 3 seinä oot. Eikö mä nostan? Miksi mä nostan sit? Jos mä löydän sun kitin, en mä löydä sitä. Vittu. Tankki meni. Hyvä. Sitten tähän linja tähän B:lle taas. No joo, ei tota se. Siellä on vieläkin porukkaa. Joo, antakaa se C nyt olla, tulkaa pitää B:lle linjaa. Joo, kun meillä on niitten koulu, niin ne ei pääse yli. Tää on mitä vasenta käytävää. Juu. Loitus on takana. Toinen skuadi vasempaa käytävää, toinen oikeeseen. No joo, tästä ei Loitsun skuadi oli vasen käytävä muistaakseni. Ok, mä meistä tonne oikeeseen. Joo. Oikeet käytävä tulee varmaan kohta porukkaan. Ok, maksaaks tässä mitään hyvää spottia tähän? Joo, ei oikeastaan, met tonne vähän kauemmas siitä, et sä näin. En mitään ton liekin läpi. No ei kuole. Mikä? Korjatkaa nyt reaktiveisit hätäisen. No, ei tohon toisella puolella nyt paljon pääse. Vittu, pystyks kuka taas sieltä? Hei, oikea käytävä on aika lähellä jo. Niin. Joo. Sentri saas me tulla siihen, kun mulla on Ammutaan yhden oman kun mä ehtinyt saada niitä piporeet paikalle. Sitten ampuu hyvin singoon. Noniin, korjaa molemmat. Korjaa Lappi, korjaa maa. Joo, mä tuun herään. Ai perkele. Mä sain granaatista. Vittu niin. Blokkasin RPG. Joo, tankki ampuu tuot läpi. Joo. Tankki tulee niiltä. Ei se saa, kauan kestänyt meidän lukko. Joo, menkää sinne B:lle nyt. Siellä on ihan vittusti infiä. Menkää vaan B:lle tai vasemmalle. Mä pystyn pitää tätä vasemmalla käytöä yksin. Ei vittu. Ei meni. No niin, onks kellään se spawni? Ketä siellä on se C-llä, niin voit kapottaa se. Mä vaihdan skuadiin, mä spawnaan sinne. Ei mä nyt kerkee. Vittu, siellä spawn oli 2 jätkää. Ei vittu. Häh? En mä ehdi. Ei maksa. No kohta kerkee, nää vittu. Jumala. Lappi tuu mun kanssa tänne A-leventtä Jeppe. Mä voin kohta ottaa. Siinä on mun, missä mä olin äsken, niin siinä on jätkänyt. Eiks mä CL kokeilee? Joo, käykää pottaa menkää CL, se tarvii saada nyt, ei me tonne B:lle nyt vasta. Jampi, onks sulla nyt proxy? Se on jeepis. Vaihda. En mä oo muistanut. Vittu, siellä on info. Joo, siellä on. Toi jeeppi pitäis saada pois. Miten Pansku pääsee? Jeeppi disable.
Niillä on tankki sisään päällä. Niin on. Tankki Bell. Osui 2 kertaa. Se on tänne Aalle päin nyt. Maksa hauksakin käden jättää Pekonin tonne. Se on 2 ei ois paha. Joo. Sä et ole tässä on mitään spawnin paikkaa. Missä? Ei niillä on joku Havoc Sonic siellä. Onko se nyt sinne niitten? Kyllä ne lähettää sit viestiä, jos ei oo. Pekon. Ei vittu, siinä menis Pekonen. Eikö se oo mitään spawnin paikkaa nyt? Se pelaa nyt. Meillä on kopteri täällä siellä. Okay, no. Mä hyppään. Maksa joo tästä. 2-1 statsit sillä tyypillä siellä. Ei vittu, mä oon niin punaisella kun ollaan voi. Perkele. Vittu kun toi. Ei vittu. Se on oikees käytäväs yksit siinä. Aika. Nyt tulee Singon kanssa kylke. Ei helvetti. Pysy panskuja hetkisiä. Ajaa sinne pois punaiset alueet. Mun täytyy hyppää sinne jonnekin. Ei ois me ketään siellä. Onko ketään? Ei oo, koht maksaa siellä. Maksaa etäs Pekon maahan vaihda skuodia. Aha. Joo, mä en Hyvin ampu seinän. Me vaihtaa skuodia vai mikä tässä on? Ei, mennään vaan maksaa Pekonia. Okei. Noin. Mä tuun Maksa kanssa sinne. Mä tuun heittämään oman Pekonin. Me ollaan melkein taas ois, että nyt pitää pistää sit Vasen oikea reuna seilän, siellä on 1. Joo, mä pusken eteenpäin, niin että tankki näköjään lähti sinne seille päin. Niillä on RPG tuolla. Ei kun vittu, se on tossa. Vasemmalta tulee. Lisää sinkoa. Keskeltä. Vittu sieltä tulee noita sinkoja. Ai jumala. Ei vittu, nyt mä oon vähän vaarallisessa paikassa. Seille. Meiltä tulee nyt äijää niin perkeleesti. Varo niitä miinoja. Joo. Nyt tulee RPG taas teille sinne. Se on nyt neutraali. Tunnellisuus saa äijää. Joo, saadaan se. Niin paitsi tänne puskee tunnelissa. Ai, mä osuin siihen, mutta ei tuu hitmarkeriin. Taas. Nokko homma. No, se on meidän. Sit vaan kaikki infit pitää sitä siellä, me koitetaan tapella sitä tankin kanssa täällä. Mä saan sit iklaa nyt. Joo, mä en pysty ampuu sitä oikein tästä. Vittu. Siellä on yksi siellä Lappi äkkiä vedetään rekan taakse. Aha, nyt lakaa. Ei vittu, tohon ois menossa laskuvarjosta. Maksa haluuks sit? Okei, se ois spawnista. Onks niitä tankki tuhoutunut? Ei, se on vielä täällä mun kaattaa 1-1. Ei tuot tulos niin spawnista. Tää on lisää iklaat, hypätkää pois vaan spawnaatte muuhun. Mä sain melkein Selkää seelle. Tuli niitten beissistä. Mulla on Pekoni. Mä sain niitten tankin. Äkki korjaa. Ei en mä saa tätä pois täältä. Mä korjaan sua, ajaa eteenpäin. Joo, mä ajan. Koko aika. Jeppe, sulla ei ole kukaan korjaa, me korjataan tätä niitten tankkia. Joo, tapoi vaan noin info. Mut tapettiin he kyllä. Jeppe siinä. Ampuu tulee selkään taas. Ai jaa. Joo, mä näin se jätkä. Sit mä en pysty ampuu sitä. 2, 3, 4. Jeppe. Joo, mä pakitaan alle. Se on siellä Jeepin luon. Vitsi nää muuten oikeesti, nää lagaa niin huolella. No mä varmaan näitä jenkkejä osaat noi. Nyt menetään se. Ehkä. Menetään. No puskekaa peille sitten. Siinä on 1 vielä. Noin, sain. Noniin, missä Täällä on äijää täällä siellä. Nyt siellä on mä menen oikeastaan maksaa Pekoni. Mä saan vähän sieltä aerial bombardment. Jamppi hyppää vaan sit pois, kun me ollaan tossa lähempänä. Maksaa heti se, et sä pysty ulos. Häh? Se, et sä et pysty pudottaa tuon. Okei, siinä. Tulee tosta sivusta. Ei tuu vielä, se jää sinne. Se niitä on vielä paljon tuolla B-lläkin. Niitä on siinä se Jeevis. Korjas, saiko sä se? Joo, saa. Takan tulee. Se on vielä disablet se Jeppe tällä siihen. Tapas se vaan takan tuleva. Mä katon takana. Joo, ja sivustakin. Vasemmalla. Tulee taas. Edes on. Mä sain 1. Katon täältä oikealta täällä Jeppellä. Lappi saat sit yksisi kyydistä tällä hetkellä, mä oon tästä mitä pantkun kanssa tyhjää. Wow. Ai saatana, niitä on... Joo, mä sain parista RPGstä joku 50 tuli. Sitten tuli kylkeä. Tuli B:ltäkin 1. Ja takana veli ton nipi. 3 infiä ainakin. 3 äijää täällä lipulla. Ei niitä tankki spavnassa.
Venää kunnes lähtee liikkeelle. Porukka tänne B. Neljä. Ai vittu. No me saadaan pidettyä nyt tää B. Joo, ei. Siellä B on vielä yksi jätkä, siellä kivitus. No, täällä on B-lä jossain takaa. Oho jumalauta. Spota. No ihan siellä. Vien kivet. Sain. Reitä. Tankki hoidettu. Hyvä. 3. kertaa. Ota vähän eteenpäin. Älä mene kun ne tulee RPGt. Sieltä tulee koko Joo, squad. sieltä tulee RPGt niin vitusti. Lyödään vaan tähän linja taas. Joo, lyödään vaan. Vasemmalta puolelta tulee. Joo, mä koko ajan pommitan itseäni lauselle, niin niitä vaan vituttaa. Liitetään vaan nää loppuun tästä. Tunnelis. Oikee. Vasemmat kans keskellä. Joo. Ne ampuu mut. Pois. Ilmasta. Joo, no mä en spommaa enää. Mitä vittua joku yritti ampua mun tankki X-Povilla? Oikeesti. Jos on noobitankin kuski, niin sit sä pystyt sillä ihan helposti tuhoakin sen. No niin, hienoa tää elämä. Trevatti, mä en pysty tehdä mitään, kun ei voi kääntää. Oi. Onneksi tää loppuu. GG. GG, motherfuckers. No niin. Alus vittu, huhhuh. Eiks tää venäläisille helpompi vielä? Venäläisillä on ainakin parempi tankki. Niin ja mun mielestä paremmat spotitkin. Eipä se tankki sitä mit. Ei Kuka mulla oli uudesta vuonna paremmat spotit tankilla. No joo. No sitten pääsee Ja mut paremmat spotit taas. Siinä on ihan aaneista sen kontiin luokse, niin se on periaatteessa silleen, että se tankki ei pääse mitenkään. Joo, tuu tänne sama homma kuin viimeksi. Joo, mulla oli Vanskolla samat statsit. My god. Mulla on enemmän pisteet kuin sattuu mitään tappohuvaro. Ne kumminkin leikkää erästä antaa me... Pitäis saada se vitu kopteri taas, mikä tulee olla vitun vaikeet. Ei kun ei kvertakaan päässyt sieltäkään tossa matsin aikana. Saitteko te niitten kopun alessi javella? Ei, tippu kuiva. Mikä siinä bukas? Ei oli liian kaukana, tai siis niinku kopteri on niin korkealla, ettei oikein pystynyt. Joo, ja niin se lokan auttaa siihen, että ne saattaa hyppää nyt alfalle, kun ne huomas, että me käytetään sitä. Tai niinku tohon seelle. Niin maksa valmiin. Juu, mun täytyy vaan vaihtaa klassi vielä. Mä spoonasin nyt. Jeepissä nyt. Kaasupohjassa nyt. Joo. Matkalla B:lle nyt. Koska törmät mihinkään, sä oot pettänyt meidät. Mitä Jeepi on alla nyt? Ne on nopeampia se nyt, hitto. Mitä helvettiä? Joo, no niin. Heko tulee. Ei vittu, mä heitin liian myöhään. Mä tipun. Tankki. Javelit laukastu. Oi vittu. Tippunutkaan vittu. Nyt tankki tulee tuolta oikeet. Jeepi oikeet. Siinä on pari jätkää. Jes, hyvä. Jes. Kopu pois. Mä niinku spaanasin videon jänkin. Takaa tulee tankki. Joo, mä siis... Vittu. Mä hyppäsin kuuman taakse, niin siellä oli... Me kuotiin kaikki. Sellarivaiheessa skuodia spoonaa johonkin. Ai mä jään tähän spaaniksi vähäksi aikaa tähän ylös. Joo, mä spawnaan noihin. Joo. Mä tapan korjain. Ajaa siellä. Ei Siellä vittu. ihan sairasta. Mä hyppäsin. Mä aloin Lappi äkkiä sinne. En mä Joo, kerkeä. ei voi olla. Hakee se A. Oli liikaa RPG. Joo, mä vaihdetaan tässä kuoden. Lähetään Aalle. Onko se ilmaskuori? Kaikki infit ilmaskuodin kautta. Vansku, niille menee sit yksi sit venaamaan. Siinä menee yksi. Vansku. Yksi Mä lähden yksinä hänet paadille. Okei. No nyt nää spaannut nää yffit, niin... Mä haiskaa Oi vittu, toista on. Ei, okei, pois. Nyt vastaa Varmaan sentri onks jos vasta. Jos saat sen kopterin taas, niin sit taas lennät vitun pois sieltä. Ai mä hitsata. Tankki tulee tänne Aalle. Mä meinas tulla. Se spaanas ihan just, et on valmiin. Pois sit, siellä on 3 jätkää siinä, missä on se vitu iso bulja. Varmaan se ei tuhota, mulla on sinne 2 ja 4. Siis se ei ole reaktiveet. Tuolla on proxit tuolla kuskella. Nyt! Eiks ei vittu? Loitsu siinä on oikealla puolella yksi. Joo, siellä on oikeesti aika monta. Spawnat sä muuhun. Yritetäänkö nyt? Mä tuhosin se. Se tankki on se. Okei. Spaanaatte sulla, että nyt uudestaan vaan. Koska muualla spaanaamatta vähän aikaa. Olesit sinkoo ihan vitusti, et en mä tiedä mitä kauan mä pysyn täällä ilmassa, et ne ampuu vitu. Ja jos ketään...
Onks meistä Jampi piikko? Jampi mut maasku tohon isolle katolle. Hei, vihutakki tulee Jeppe oikeat. Tohon isolle katolle. Okei. Ja siinä niitä koita Lappi korjaa, mä kerran selkä. Siellä on pari infiä auttaa sitä tankkia. Loistava, kiitos. Siellä on kivillä. Sellarit. Mä sain sen korjaa. Sillä on useampi, sieltä flänkkää sit kylkee koko aika. Koittaa tulla. Vähän huono spammi. Älä lähde seikkailemaan. Me ollaan nyt kusestaan. No niin ollaan. No, yritetään ihan loppuun asti. Vittu kun ois ajasti, niin ois vitu helppo pöllittää koko. Juosta ton tankin perseeseen. Ei voi mitään. Menikö meillä? Meidän takaa. Vittu kun niitä tulee aina sen, niinku perseeseen tulee se 3-4. Siinä oli tero jossain jätkä. Meillä ei yhtään kiepua. Niin ei ookaan. Siellä oli vaan minä ja 2 korjaa. Lappi oli poraamassa ja mä yritin flänkkää sinne tankin perseeseen. Mä kokeillaan nopea jihadi. No mut hyvä, että tankki tulee takas alle. Jos 2 infiä juoksis siihen B:lle. Ai. Mä tuun vaikka teidän squadin, niin mä juoksen siihen. Perseeseen. Se pelas nyt alle, joo. Siellä on... Ei vittu, älkää tätä teette. Älkää enempää laittaa sitä. Se kato, putoo muuta. Meillä on vieläkin niinku joku 5 jätkää. Onko se siis Iklalla kuitenkin? Sä oot Iklalla se, nice. Joo, aivan. Kokeillaanko nyt vielä vai? Onko se tulos nyt tankki tässä? Katsotaan jos noin saatan olla, niin... Puolella käskettiin base remppaa tota. No niitä tankki on B-llä sit. Aush. Kiitos. No niin, hyvä. Suoraan se lipulla. Tansku, mitä me tehdään nyt? RPG kaikki. No mua käskettiin vaan base remppaa, että sitä mä tein tässä koko matsia ajan, jos me ei saada sitä kopua. Joo. Tero, pystyykö reva? Että pitää vaan yrittää se pöllimistä. Ei vittu. Ja onko ne nyt ehkä mennään innistyksessä? Ai mitä? Mä koitan vielä yhden kerran sen, jolloin innistyks varmaan se toinen. Tankki on disaples. Okei. No niin, nyt vähän RPGt siihen. Ei onkin yksi korjaaja pois sieltä. Oi vittu. Mä sain yhden korjaan sen. Hyvä. Kivil 2. Ei jumalauta, mulla on väärä kitti. Mä oon painanut vahingossa sivulla. Lappi, meppä lähelle tankkiin. Mä kuolin. Just, mä joudun sit pakittaa pikkasen. Hoho. Jampin proxit ei tänään toimi kyllä. Voi perkele. Nyt. Ei vittu taas. Nousee vittu nopeammin kuin ajaa. Ai vittu, disaples. Tai munaa vittu. No mä tuhasin se taas. Me taidetaan saada B. Kuis. Hei, käykö joku kattoo kivet? Nyt mullakin on korjaa samat. Täällä on vielä yksi kaveri vittu. Ei vittu. Annetaan tuosta kiviä ohi. Katsotaan prokkeleita. Kivis ei näy, eli no ihan sieltä. Oikea tunneli, eiku vasen tunneli 1. Ruben. Mä katon vasen tällä hetkellä. Joo. Oikeesta meidän pitää tuohon niitä koptelia uudestaan. Vansku. Mitä? Tero, Jeppe tulee. Niin keskipoukku. Jeppi tulee, Jeppe. Joo. Se on vähän. Tankki tulee. Osui kerran. 2 ja vasen käytävä. No ok. Niksu selkä. Joo, toi on just näkyy vaan nyrkkiä. Hei, joku infit nyt oikeeseen tunneliin. No me katsotaan tota No vastaan. mä otan oikeen tunnan. Ei. Ja ainakin 2 sinne. Mielellä yksi. No mielellä yksi supportti ja yksi medikki, et saatte. No mulla on M417 Nyt ne tulee. Tossa oli keskellä oli Jeppe tossa. Vittu. Joo, mä sain yhden. Joo, siinä on vieläkin. Voi. Keskellä siellä sen kaivurin, tai mikä vittu tupperi onkaan, niin sen luona 2 ja. Varainen pushaa sieltä. Tulee oikeesta tunnelista varmaan kohta läpi. Ei vittu, siinä on vielä. Joku saanut smavilla. Joo, se on se yksi jätkä. Hei, oikeat tuli. Niillä on Vihuvaunu tulee. Vihutankki tulee. Nyt niiden kokoista lähti. Nyt joku Rubenjus ei saa. Jos jollain on supporttia, niin auttaa korjaamaan. Rubenjus ei saa. Hei Jeppi. Ei supporttia. Mä muodin repaileettiin.
Nyt mä kuolin, että... Mitä? Joo, mäkin kuolin sieltä vasemmalta. Sieltä vasemmasta tunneesta tulee. Joo. No niin. Kopu täällä seillä. Joo, kopu meni lämmin. Iksu? Iksu läksi. Joo, hyvä. Eikö sille pro... Mä yritän koko ajan, mutta ei se ota sitä. Tankki pelaa yksin. Mä luultiin. Se Roxin On tykkää, siellä niin... 2 korjaajaa ainakin siinä. Siellä on 2 kaveri. Mä en vaan saa yksin hengiltä. 3. Täällä on 3. Joo. Ai se hammuttaa. Ei pois. Hei, siellä on sitten 2 täällä jossain veivät piikkonin Mä voin vartin palata. Tankki on disapleis. Sain korjaajankin. Venä. Ei vittu, mä oon ihan väärässä. Ai vittu on No niin, Pekoni on poissa täältä. Tuonne määrää vaikka Eiku pansku. täällä on yksin. Tankki tuhottu. Siellä on vielä yksi siellä. Nyt on kopterispamni A yllä. Missä täällä siellä? No en mä tiedä, se kuoli tuo oikealla vissiin äsken. Ai Eikö on tossa? Missä niitä Nyt olis potattunut. Nyt tulee tänne seelle. Ja Puolet kaveri. Siellä on ihan sairaasti. Ai vittu. Joo, ainakin 2 infiä siinä. Lappia On siellä takana jossain. Mun täytyy mä otan Mavi, mä käyn Ei vittu. viikkona. Ne on edes pankilla. Aha. Ai siinä on 2 jätkää ampumassa. Mä löysin sen Pekonin, mut se on siinä teidän Jeppe sun vasemmalla puolella siinä. Ei vaan siinä 4 jätkää spankilla siihen Pekoniin. Ei paha. Tuolla on 1 Pekoni. Niin, niiden tankki on tuhoutunut vai? Se on tuhottu. Joo. Mä tuin siis tankki äsken. Tuolla oli noitte joku Pekoni. Takas varmaan. Se on vissi ei kun 1 vielä siellä, tossa takana. Kans kun niillä, no ei mitään enää. Niitä kun lähtee tankkibeissistä. Okei. Nyt pusketaan tuon B:lle. Ei vittu. Oota mä vielä piikkaa. Nähty. Mä en näe. Alkeen Ei se tappaa mut sisälle. Infi missä? Ei ne saanut. Infit ekana. Joo, menkää. Mä voin sinulla kopperi, niin se osuu siihen sivulla istumaan tyyppiä, että sivulla istumaan tyyppi, kun oli kopteria räjähtänyt. Kuka sit Jeepi sen lakaa? Mennä sinne B:lle. No. Ei infit sieltä B. Hei nyt B:lle apuja. Meille tälle C:lle ei oo ketään nyt. Niin. Mutta C:lle tulee kopu. Viihun kopu tulee. Voi vittu. Menee meidän beissiin se kopu. 1 hyppäs. Tankki peruttaa. Mä sain tankin korjaan. Mä kuolin itekin. Ai vittu, sieltä tulee infi. Käytävistä tulee infi. 1 lähtee kiertää tonne. Siellä kivillä on 4 jätkää. Sain sieltä sen Sain kaverin. mut sen tunnelista. Tunnelista 1. Tankki on no hyvä. Tankki. Tunnelista. Kivillä on 3 tai 4. Häh? Kivillä porukkaa. Tunne tää mohkovaa hommaa. Tunnelista 1. Oikealla. No voi perse. Oli hieno spawni. Suoraan Ei paljon Smavi. Nyt tulee hei tankin taakse juoksee 1. Joo, mä sain Kuoli. Just se. Tampi pysy siinä kyydissä. Oot sä kyydissä? Ei noin. Taakse tulee muutama. Ei vittu, on pakko tehdä. Ei vittu, mikä stacki. Tuli 10 RPGtä. Jampi. Nyt mä oon korjaamassa. Tää on nyt niin viimeisillään. Ai jaa, vittu. Paljon lagaat. Voisin käydä Ei ostaa tää vähän. paljon. Jeppi meni läpi. Me mut tapettiin siellä taakse, auttakaa. Sieltä tulee ihan Jeppi sit selkää. Sain ihan Jeepi. Ei mitään vittua. Aha, ei tuhoutunut, ammuin siihen seinälosiin. Kopteri tulee tohon C ylle. Jäi 5 vaan. Onko siinä meidän kopteri? Ei oo meidän kopteri. Kuntoniitu vielä tuo B:llä. No joo, en mä tiedä, mä räiskin sieltä 4 tai 5 jätkää. Ei sillä oo mitään väliä näköjään. Niillä on assat, ne pomppii sen. Vihu Hepo meni meidän beissiin suuntaan. Ei, nyt se tulee Vihu tankki tulee. Ei kun havok. Ei mikään havokki. Jep. Loistava spawni tankin viereen. Sieltä sain kaverin. Mä sain tankin. Siinä on Jeppi siinä. Jeppi disapoitu. Täällä on siellä vielä. Siellä on Rekoni jossain. Joo, siellä on 2 siellä. Belle juoksee 2 seijää oikeesta laidasta. Eiku. Vasemmasta laidasta. RPG. Siellä on taas. Ei jumalautas, mä sais mavista.
Toi äijä juoksi paikalle, niin silti se Paljon niitä on tuolla? Varmaan 2 skuodia. Jep, 2 skuodia on vähän. No nyt ei mene. Niksu voitte spaanaa. Spaanaa. Vittu mitä muklaa on Mun jeepin vieressä äijä täällä näin. Men tankki on Pallinen selkä. Mä sais. Oi. Hei onhan joku meidän... Paljon mä tapoin tuolta vittu. Spawnaamassa siihen meidän perkeleen härveliin. Tuhoa tuo, ei se haittaa tota, jos on tuho. Tuhan ei saa sitä, et... Onks ne ketään sieltä Siellä on tuolla, missä on toi tyyppi tuolla näkyy tuolla. Joo, mä näen. Mä oon Aalla. Mun tähän skuodiin voit mä oon Aalla. Joo, no toinen skuodi meneekö Meillä on Aalle? se tyyppi sit kyydistä vittu. Välillä saa niin silleen. Siis. Koittakaa hyvä, saatte beaconi sinne alle. Täällä on beaconi, mä käytän. Venäläisen kaveria. Tää Lappi tuossa piikkoni. Joo, mä Joku Magnumilla sen siitä kyydistä. Nopea, mikä mä kuulin just. Ei vittu perkele. Noin, se on pois. Melkein tapoin se vittu. Onko se A tulos meille? Ei. Ai jaa, tossa on vähän... Infit B:lle. No ollaan koko ajan täällä B. Mä luulen, että oli oma, mut siinä olikin 2 vihua. Noin. Vittu Pekonen tuli. MP pysy kyydissä. Ei se spaanaa. Joo, mä pysyn. Puolehän just, et... Ei no niin. Ei vittu. Ja vitu paskata nää. Aina tuohon sun piikon. Ei vittu, Niksu spaanaa siihen kopuus. Mä menen nyt ekana tonne, kun pitää saada... Takaa tulee. Nyt Joo. pitää pistää tahtia kovemmaksi. Tankki lähti B:lle. Joo. Vansku. Tää. Jos sä menisit pelaamaan Infiin ja mä ottaisin ton kopun aina ja kuolisin sinne kopuun. Noniin, nyt tankki on. Yritän vielä Molemmat korjaamaan. Ei, No vittu oltiin, ei kerkin. Mitä se vaan sinne 180 heitti tosta. Infi, jos haluat. No joo. Ihan sairaasti siellä B:llä. Et sä Infiin vaan Vansku, koska mä en saa pelaa oikein. Mä osaan, mutta ei niin hyvä. Mihin tankki? Tää on seitä nyt. Ei. Missä se kopu on tossa? Tää helvetti. Ihan vitussa. Tuosta Jeppe C:lle. Joo. Joo. Jamppi taas saa. Joo. Ihan niin nää spawnit. Ei vitsi, ne saa just kiinni meidän. Auta. Meistä vaan sinne mä katos tää beaconi. Joo, joku spottasi yhden jäbän. Laalo 1. Tankki. Otas me toi C nyt tosta ja... Ne tulee täältä. Siellä on 2 jätkää siinä. Toisessa käytävässä 4 jätkää. Mä niin. Meidän spawnit katsottuna vaan Joo, toinen sai mut. Mä oon yksin tässä nyt. Sehän nostaa tätä porukkaa niin nopeeseen tahtiin. Jeppe, tankki. Pankki tuli, hyvä. Ollaan stadion. Tankki disable täällä alla. Vittu mä voisin hoitaa se, jos pääsis johonkin Kävi, onks nyt kopu täällä? Oi vittu. Ai nyt kyllä. Tulee tiukka paikka. Ei vittu. Topu on mun kiinni. Ei perkele, just kun spawnata Pekoniin, niin se tuhoutuu. No vittu sit mä koppasin, se tappoi se itsensä. Mä sain kopteri alas. Eikö mä sain sen? Äkkiä sinne selvä. Siellä on C1 ukko hengissä nyt ainakin. Supportti C:lle. Mikä sen kopterin spawnaa? Ai jaa. Supportti C:lle. Ehkä mä puhuisin. Nyt ei... spanni. Varo joku selässä. No mun selässä. Noinen pois. Mut kun tuolla on 3 jätkää vielä tuolla C:llä. Ei se mitään meinaa. Katsotaan Aata nyt hei. Niin hei, nyt pitäis olla Me tarvitaan 2 liikaa. Me tarvitaan 2 liikaa, me ihan saatanan nopea. Aina ootte full. No enää ei voi enää spawnatakaan. Ei jumalauta. No niin, se oli täältä siinä. tuli tasapeli ja... Joo. Spawn se vaan. Jee. Ja nyt tulee. Rehellisesti, en näin pahoin Mokkulahamoja vastaan oo kyllä ikinä pelannut. No ei tossa nyt mitään, hyvin ne P90-selläkin kaatu. Toi Potter Poker ja... Kuka siellä muu pomppi ihan? Ruveni usein ainakin oli kunnon Mokkula. Potterihan oli tossa tankissa. Eli kumpi nyt voi? Joku toinen. Tasapeli tuli, mut se ei riittänyt meille. Ei se riitä tohon. Me turnaksi jatko, kato kun